Leikkikenttä hiljenee, on lapset lähteneet. Pieni puisto orpojen jo hiljaa pimenee. Syksyn ensilehti putoaa, vieno tuuli puhaltaa. Tyhjän penkin huomaan, käy siihen istumaan. Siinä katson maailmaa, käy ilta kummumaan. Hei! Niin? Pietu, sä et varmaan huomannut, että mun matto oli jo siinä. Oliks toi sun matto? On, se on mun... Mitä vikaa mun matossa on? Ei mitään, sehän on tavallaan ihan nasta, mutta mun mielestä nämä raidat sopis paremmin tähän valaistukseen ja näihin seinien väriin ja sellaiseen muutenkin yleisilmeeseen. Itse asiassa toi on tosi hyvän näköinen, mutta säästääksemme sitä, niin mä luulisin, että se kuluu vähemmän, jos mun matto on tässä päällä. Toi on ihan totta. Hyvä. Pidetään se noin. Mut hei, näistä juhlista vielä, onks niinku mitään järkeä pistää niinku krakaa? Vaikka tää on sun iskes antama mulle joulua. Se on ihan totta. Se ei välttämättä ton teepaidan kanssa sovi yhteen. Vaikka se on ihan kiva, mutta ihan kiva, joo. Ei tarvii mitään virallista. Ai jaa. Ja sitä paitsi täällä on kaikki vieraat jo paikalla. Mitä? Siis täällä on... Miksi sä kertonut? Kello on jo 2:30. Kellohan on 2. Ai siis... Sehän niin. on vaan 25 vaille. Aivan. Täällä on siis, mä näin jo ton Kukkola Joonaksen, sun serkun. Hyvärisen Petteri oli soittelemassa. Toisaalta ne on ollut siellä jo viikon. No ne on kyllä ollut siellä hirveän kauan. Me ollaan saatu vasta 1 varoitus, mutta sehän on se on vaan siitä, kun ne ei lopeta. Ne soittaa hito hyvin, mutta ne ei niinku vaan lopeta. Ne ei vaan lopeta. Ja ei. Sitten Anne-täti on täällä jossain, mä näin sen. Siellä Anne-täti. Joo. Ja sitten sun isä, no joo, Pekka on täällä myöskin. Ja kulmallakaan. Markku ja Aura-täti. Kyllä, kaikki löytyy, mutta eikä siinä, mutta toivotetaan tervetulleeksi teidät kaikki muutkin. Että Kyllä. Tervetuloa meidän tupaan tuliaisiin. Nämä on siis meidän tupaan tuliaiset. Viimeinkin me ollaan saatu muutettua yhteen. Me ollaan vuoden päivät oltu yhdessä Joo, tässä on Taru. Mä olen Taru. Mä opiskelen sähkötekniikkaa Tampereen ammattikorkeakoulussa. Ja tässä on mun poikaystäväni, avomieheni. Parempi puoliskos Pietu. Ja mä olen kätilöopiskelija täällä samassa koulussa. Niin sellaista, että teitä on niin paljon ja mä en ole varmaan kaikkia teitä, ainakaan Tarun sukua ihan nähnyt ja tää on aika piinaava tilanne sinänsä. Niin me voitais kertoa vähän teille, että miten me ollaan tavattu ja tosiaan niin kuin Taru sanoikin, niin me ollaan nyt vuodenpäivät seurusteltu ja kaikki lähti liikkeelle siitä, kun me tavattiin tuolla viime vuoden Tursajaisissa. Joo, siis Tursajaisten sukulaiset, jotka eivät vielä tiedä, niin on Pirkanmaan ja Tampereen ammattikorkeakoulun yhteiset kastejuhlat. Ja me ollaan siis ensimmäisen vuoden opiskelijoita oltu viime vuosi, niin siitähän se kaikki lähti. Siis ennen kuin me päästiin Härmälän leirintäalueelle, niin siinä oli jo kaikenlaista tapahtunut, mutta... Joo, ja vaikka me oltiin eri kouluista, niin tämähän oli ihan selvää, että pitää silmällä, kun se oli 15 minuutissa siellä Härmälän leirintäalueen rannasta. Juossui jo veteen vaatteet päällä ja Mutta siitä seurasi hyvääkin. Niin, tähän voititte sen vaatteen-punnituskilpailun, jos sulla oli vähän kastunut vaatteet ja tälleen, mutta ei siellä mitään. Näin on. Vaakabenchin jälkeen me oltiin sitten yhtäkkiä, meidät pistettiin samaan jengiin, mikä oli ihan tavatonta, mutta eihän se mitään. Oli pallokippoon kilpailu. Joo, se on siis tätä, että toinen pitää näin ja sitten toinen yrittää heittää siihen ja... Mä täytyy myöntää, mulla on vähän tämmönen tyttömäinen heitto, mutta se ei osunut ihan tuon kippoon, vaan ihan pikkusen siihen yläpuolelle, mutta ei se mitään. Saisi noita naisellisia piirteitä kuulla hänestäkin. Ja sitten tuli seuraavaksi... Sitten tulikin mun vuoro heittää ja sen takia Taru ei muistakaan oikein mitään, koska mä osuin vähän ylemmäs. Joo, se osui suoraan mua päähän ja siitä ihan vaan lähti muistimaan. Joo, siitä ihan vaan lähti muistimaan. Se oli jotain muutakin, mutta ei Tarun sukulaiset, ei mitään hätää. Hän on hyvissä käsissä nyt. Me voitaisiin kertoa vähän meidän mahtavasta illan ohjelmasta. Nimittäin meillä on tiedossa ensin kahvittelua heti tämän tilaisuuden jälkeen. Ja sen jälkeen meillä on tämmönen leikkimielinen kilpailu, Amazing Race. Joo, ja tässä Amazing Raceissa te pääsette tutustumaan vähän näihin meidän näihin
asuinkorteereihin, eli näihin taloihin, missä me tullaan asumaan. Ja koska tää on nyt meidän kaikkien koti. Kyllä. Ja se on ihanaa. Ja kierrätte siellä rasteja ja keräätte pisteitä ja parhaimmalle joukkueelle on luvassa aivan mielettömiä palkintoja. Ja paras joukkue valitaan erityisesti kekseliäisyydestä, yhteistyökyvystä ja kiinnostuksesta muihin ihmisiin. Ja aloihin. Ja huumormieli on tietysti toivottavaa ja siitä pisteytetään aika hyvällä prosentilla. Joo. Näin on. Ja sitten heti tämän Amazing Race-kilpailun jälkeen on tiedossa buffet-illallinen. Ja sen jälkeen tulee palkintojen jako ja vaikka mitä mahtavaa ohjelmaa tiedossa, mitä siellä on bändejä soittamassa ja karaokea. Karaokea ja elokuvat pyörii non-stoppina auditoriossa ja kannattaa sitäkin käydä katsomassa. Ja vaikka mitä, tää on ilta täynnä toimintaa ja viihdettä, että ei kannata karata mihinkään, vaikka tulisi takkiin siinä Amazing Race-kilpailussakin. Kyllä varmaan hauskaa riittää. Näin on. Something in English also. There are English-speaking friends and family also. Yes. We have? Yeah. Welcome to our housewarming parties. I am Taru and this is my boyfriend Pietu. Yes, the better half. Something from our program tonight. Yes. There is first we're gonna drink some coffee, and after that there is a little competition called Amazing Race, where you'll get to know a little better these houses where we now live. Yeah. And there are also great prizes for the winner group. And yes. After that, we're gonna have buffet dinner. Yes, and, buffet dinner. And then some karaoke and bands playing and all kinds of stuff. Yes, movies will be shown non-stop through the evening. Yes, but let's welcome our building manager, Juho Tiili, over here to tell some more details of the night. Yes. Enjoy the night. Yes. Hyvät naiset ja herrat. Juho Tiili tulee kertomaan nyt vähän näistä talojen pikku käytännön asioista, kun me ei tiedetä edes missä vessat on, niin Juho Tiili, meidän isännöitsijä, tulee vähän kertomaan sitä. Hän on korvaamaton. Hän on korvaamaton vielä tässä vaiheessa. Kiitos teille. Kiitos. Ei vaan nyt käsikäitä. Joo, me mennäänkin tänne peräkamarin puolelle sitten. Joo, Hyvää iltapäivää, arvoisat Tampereen ammattikorkeakoulun ja Pirkanmaan ammattikorkeakoulun